No niin, täällä pelataan vähän multtia pitkästä aikaa. Tämä on vasta toinen video. Darkness multtia, kato, pelataan zombeilla vähän täällä. Räyhätään ja kuuluu hirveetä pauketta koko ajan. Koko ajan hirveä pauke. Koko ajan pauketta ja pauketta. Noin. Mennään tänne Sestille. Vilkassa. Oi vittu. Vitun paska. Joo, kovaa PvP. No, se tuli nyt vahingossa. Täällä on kova ottelu, kun ei näe missä zombit pyöriskelee. Mulla on fiilis täällä. Ai hitto, se kävi kipeä. Täällä on chesti. Mitä kamoja? Huoneen kamoja. Timanttimiekka. Rautamiekka. Ai vittu. Mä en saa vielä sitä. Vielä pitäis saada parisata. No niin, jatketaan joku, otetaan tää. Täältä joku servu. Tossa. No niin. Täällä on hämiksiä vähän ja kaikkia zombi. Ui juma. Ui ai saakeli. Miekka käy siellä nahkavaatteessa. En sattu miekka. Ui, älä katti tos. On kokonainen lauma vielä se. Ei hitso. Menee kyllä vaikeaksi joo. Et ottanut samaa. Ei sillä ole väliä minkä ottaa, vaan jytistelee täällä. Tuo talo pitäisi vallata. Pitääkö se talo vallata? Pitäisikö päästä niinkö kaikki sisälle ja tappaa kaikki pahikset täällä? Ai vittu, nyt tuli myrkytys. Vittu, muahan ei haittaa. En mä saa sitä tapettua tommasta. No, sitä vaan tulee. Äiti, et se kiroaa. Mulla on vaan kypärä. Pitäis ottaa ohi. Joo, mä lopetan. Hei.